Niin, eli piirretäänpä vielä sille umbrellalle jonkunnäköinen luokkakaavio, eli näin niin kuin Linux-puolella Ubuntun pakettivalikoimista löytyy umbrella ihan suoraan. Löytyy sieltä myös dia, umbrellaa, yedit, ja näin saa kaikki toimimaan myös Windowsissa, jos niin tarve vaatii, ja Macissäkin, ettei rajoitu pelkästään Linux-ympäristöön. No niin, eli nyt pitäisi sitten piirrellä jonkunnäköinen luokkakaavio. Eli tässä meillä nyt on luokkakaavio. Mehän voidaan kyllä sitten luoda erilaisia luokkakaavioita. Eli jos jotain tietokantojen entiteettikaavioita tekee, tai ehkä jossain ohjelmistotuotannossa tulee tutuksi joku use case diagram tai tällaisia, niin niitä täältä löytyy, mutta nyt me ollaan siis tosiaan tekemässä luokkakaaviota, ja meillä on tässä nyt siis luokkakaavio. No sehän perusjuttuhan tässä on tietysti, me tarvitaan luokkia. No, tässä meillä on nyt siis tosiaan nämä muutamat piirrosmerkit, niitä ei nyt hirveästi ottaa, on yksinkertainen ohjelma. Tällä saa kuitenkin aikaa ihan tarpeeksi paljon tämä käyttöliittymä, vaan täällä ihan simppeli. Eli tosta löytyy luokka, class. Lähdetään piirtämään nyt jotain eläintarhaa, eli silloin meillä on joku eläintarhaluokka, joka on se pääluokka. Sitten meillä on varmaan eläintarhassa on eläimiä. Sitten siellä on varmaan niin jotain työntekijöitä. Laitetaan nyt niille nimelle pörkkeriä. Mitähän muuta siellä voisi olla? No, niitä eläimiä on erilaisia. On koiria. Siellä on kissoja. On giraffeja. Noin, sitten siellä olisi joutu sitten noin jonkunnäköisessä häkissä ne häkissä lukat. Mitäpä muuta sinne voitaisiin kehittää? No sitten siellä on vaikka mitäs nämä eläimet söis? Ne voisi syödä syö nyt ihan vaan ruokaa. Sitten siellä on työkaluja, tässä tapauksessa vasara, ja sitten siellä on vielä joku varasto. Noin. Eli tällä lähdettiin tällä abstraktisti miettimään, että mitähän siellä voisi olla siellä eläintarhassa. Ja tälle sitten nopeasti saatiin tähän luokkia. Ja tämä on siis tämä meidän eläintarha tässä keskustassa. Nyt me tietysti muistetaan, että eläintarhaa koostuu nyt sitten ajatellaan jostain muualta. Eli meillä on häkki. Eläintarhaa siis koostuu häkeistä. Eläintarha koostuu häkeistä. Näin. Ja nyt periaatteessa jos eläintarha lakkaa olemasta, niin ei ne häkit kuitenkaan räjähä sieltä pois, eli valittiin tuollainen läpinäkyvä timantti. Ja sitten se häkkihän koostuu eläimestä, niitä eläimiä on siellä häkistä, eli häkki koostuu eläimestä. Ja sitten voidaan tietysti hahmottaa, että giraffi on eläin. Kissa on eläin. Koiruus on eläin. Eli tässä me käytetään periytymistä. No, sitten meillä oli noita työntekijöitä. No totta kai myöskin se eläintarha koostuu työntekijästä. Eli tässä kun mä piirrän, niin mä lähden aina sieltä tästä niin kuin lause. Eläintarha koostuu työntekijöistä. Me vedän tämän viivan eläintarhasta työntekijää. Ja sitten taas koira on eläin. Eli me vedän tämän viivan koirasta eläimeen. Silloin tämä nuoli menee oikeaan suuntaan. Se voi piirtää väärinpäinkin, mutta se ei taas ole oikein, eli ei piirretä oikein. Mutta siis tämä lausahdus, eläintarha koostuu työntekijöistä, koira on eläin, niin se vetää tämän viivan silloin oikeinpäin. Sitten tämä meidän eläintarha koostuu tuosta varastosta myöskin. Ja se varasto koostuu ruuasta ja vasaroista. Noin.
Sitten tietysti tämä työntekijä hoitaa eläimiä, eli tänne voidaan piirtää tällainen vapaa ja aggregaatioviiva. Ne on tekemisissä toistensa kanssa. Se nyt alkaa näyttää sillä niin kuin vähän fiksummalla. Eli tonne pistetään tuo varasto. Tuota voitaisiin vähän säätää isommaksi. Meillä on tämä, koostuu tämä eläintarha näistä häkkeistä, jossa on eläimiä ja eläimiä oli erilaisia. Sitten tietysti tuollaisella eläimellähän on mahdollisuus päästä tuohon vasaraan käsiksi. Ja työntekijällä mahdollisuus päästä vasaraan, ei siis ruokaan käsiksi, sitten tällä työntekijällä on myös mahdollisuus päästä tuonne vasaraan käsiksi. Eli pyöräytetäänpä vähän sen toiseen järjestykseen tätä. No niin, no nyt se alkaa olla tällainen. Jees, eli tässä on meidän luokkakaavio. Nyt siellä näkyy siis luokat. Sitten me haluttais vähän tietysti tänne jotain attribuutteja, eli kun painetaan oikean puolella näppäimellä tähän luokan päälle, niin me voidaan luoda sinne uusi attribuutti tai operaatio. Eli siis jäsen muuttuu jotain metodia tällä meidän eläintarhalla on varmaan joku nimi, sen tyypiksi laitetaan stringi ja sitten sillä on name. Nyt meillä on sitten täällä nämä näkyvyysmääreet, eli me ollaan nyt opittu, että nämä jäsenmuuttujathan on privaatteja ja sitten metodit on julkisia, publikkeja. Sen lisäksi on myös protected-määre, eli jos me määritellään jäsenmuuttuja protected, niin silloin se näkyy täällä kantaluokassa, mutta myös täällä lapsiluokassa. Nyt me ei mitään periytetä tästä eläintarhasta, joten pistetään tuonne näkyviin privaattina. Nyt se ei näy nyt täällä, niin tätä pitää tätä umbrellua vähän säätää. Eli meillä oli täällä show public only, otetaan se pois, eli näytetään myös noin privaatit, ja nythän kun tänne oltiin kerätty jo laittamaan, niin muutetaan tänne visibility private, niin se nyt ei kun tuonne displayhin, noin, niin nyt meillä näkyy täällä tuo eläintarhan nimi muuttuu ja myöskin. Sitten meillä on jonkun näköinen varasto, niin sillähän on size, ja se on neliömetreinä, joten se on no se on intti, se on kokonaisluku. Pitääkö mun nyt käydä jokaiseen tänne säätämässä erikseen tämä public, kun en tajunnut alun pitää laittaa tuolta asetuksesta. Saisinkohan mä näin? Nyt on, saan kaikki kiinni. Pystynkö muuttaa asetuksia? En pysty. No. Oli miten oli, mutta näin on. Huomasinkin näköjään. No niin, sillä on siis koko. Sitten meillä on myöskin tällä eläimellä on nimi. Eli onko se koira nyt sitten Missä vai Leevi vai mikä se nyt sitten on. Se laitetaan tuonne. Noin, sitten meillä voisi olla jotain, mitäs muuta, nyt tuolla työntekijälläkin periaatteessa on nimi. Ei nyt sitä laiteta sinne, laitetaan tuonne cage joku, mikähän se number of doors. Eli onko siellä pelkästään yksi luukku vai löytyykö joku takaovikin. Tuo työntekijä voi mennä sinne häkkiin takaoven kautta. Noin. No nyt täällä on muutamia näitä mitäs, olisiko meillä vielä jotain
Siinä oli muutama jäsen muuttu ja sitten laitetaan tonne eläimelle luokka, että se osaa liikkua. Luokka, kun siis metodi. Eli sen nimeksi annetaan move. Type, emme sinne mitään tyyppiä nyt laiteta. Se on näkyvyydeltä siis julkinen tietysti, eikä me välitetä mitään parametreja sinne. Katsotaan mitä tapahtuu. Nyt sinne tuli move. Laitetaan sinne toinen operaatio. Eli sitä siis jäsenmuuttuja, eli eat. No, paluuarvoksi voidaan laittaa sit, no ei laiteta shit, vaan laitetaan puu. Ja parametrina se ottaa sisäänsä ruokaa. Noin, ja jeps, ja noin. Noin ikkästään. Sitten koira on ainut, joka osaa haukkua. Ja ei siinä. Sieltäkin voidaan valita se. Se on haukkuu. Näin. Sitten toi työntekijä osaa ruokkia eläimen. Ja nythän me tehdään tänne yksi muutoskohta, mutta siis tää nyt työntekijä ruokkii eläimen. No, sillä annetaan sillekin parametrina se ruoka, minkä se kantaa sille eläimelle ja antaa sen sitten eteenpäin. Nyt me ollaan tästä vähän niin kuin saatu tähän piirreltyä tällaisia kivoja juttuja. Noin. Eli siis nyt, kun mä äsken sanoin, että näistä, eli nyt täällä on meillä tämä miinusmerkki kertoo, että se on privaatti se jäsenmuuttuja, tai se voi olla metodikin, mikä on privaatti. Ja plusmerkki kertoo, että se on julkinen, eli public. Nyt me laitettiin tälle eläimelle tämä nimi. Stringi on myöskin privaatti. Eli tämä koirahan ei nyt, se ei näe nimeä ollenkaan, mutta siis koirallahan on kuitenkin nimi, ja me haluttaisiin, että koira get name, niin se palauttaa sen koiran nimen, eli silloinhan tämä pitää käydä muokkaamassa tämä meidän attribuutti. Tämähän on nyt laitettu väärin siis. Eli ei se ole privaatti, vaan se on protected. Jotenka nyt sillä koiralla on mahdollisuus nähdä se nimensä. Tämähän on ihan loogista. No niin, nyt se kuulostaa fiksummalta. Eli tällainen on siis luokkakaavio. Meillä löytyy täältä nyt sitten myös interface, mutta siihen me ei tulla vielä. Sen verran voisi tietysti todeta, että meillähän ei ole olemassa siis eläintarhassa ei ole eläintä. Siellä on siis giraffeja, kissoja ja dogeja, ja sen takia me voidaan nyt sitten tämä eläinluokka myös muuttaa samalla abstraktiksi tuosta noin. Mitä tapahtui nyt? Tämä meni vaan kursiiville, tämä luokan nimi. Se kertoo siis, että se on abstrakti, tuossa on niin kuin graafisesti. Eli me ei voida nyt enää luoda oliota animal, mutta me voidaan luoda edelleen oliot doge, kaatte ja graafe. Eli, ja näiden kautta siis voidaan, siis koira pystyy käyttämään näitä movie eat-metodeja ihan niin kuin kissa ja giraffikin. Ja niillä on myös nimi, eli tämä on nyt vaan abstrakti luokka. Eli tämmöinen on siis luokkakaavio yksinkertaisimmillaan. Tungen tämän tänne
tänään. Tää on siis ihan puhasta XML:ää tää tiedosto, minkä se sinne kirjoittaa. No nyt se meillä on siis luokkakaavio. Mehän voidaan tästä siis generoida koodia. Eli jos me halutaan näistä kaikista luokista nyt generoida, niin nyt oli kaikki valittu, siis näistä kaikista luokista generoidaan koodia, me voidaan päättää, että minkä kielistä koodia me halutaan ulos. Siellä on esimerkiksi Rubia, Pythonia, PHPtä, Javaa, C++, C#, JavaScriptia. Mm. Ja ei se, se generoi periaatteessa meille valmiin luokkamäärittelyt ja laittaa sinne noin muuttujat ja niille rakentaa getterit ja setterit näille metodeille, tekee tyhjän toteutuksen, ei siinä sen kummempaa täältä voi valita. Tuo nyt liittyy lähinnä tuohon C++aan, mutta mitäs jos me vaihdetaan tänne Java? Vaihtuuko tänne jotain? Ei ollut enää mitään optioita. Mut joo, sillä siis voidaan generoida sellaista tyhjää koodia. Ei nyt generoida sitä, ei tarvetta sille. Vaan katsotaan sitä sama nyt sitten tuolta NetBeansin kautta. Eli tää itse oli jo luokkien suhteiden rakentaminen ja periytyminen on periaatteessa vasta ensi viikon asia, mutta ihan koska sitä nyt tässä tämän viikon harkoissakin sivutaan, niin todetaan pikkusen, eli luodaan tänne nyt piruuttaa se animal-luokka. Ja nyt meillä on siis luokka animal. Tämä on ihan tällainen luokka, täällä ei ole nyt mitään toiminnallisuutta, mitäs meillä täällä on täällä Dogen puolella. Täältä me voitaisiin nyt siirtää nämä age ja color tänne animalin puolelle. Näin nyt, ne on siis täällä eläimessä. Ja sitten kun me halutaan, että on myös täällä Dogessa käytössä, niin laitetaan tähän, että siis Doge. Doge periytyy tuolta animalista, eli se laajentaa sitä. Javassa tämä avainsana on extends. Näin. Meillä oli myös tämä, että me saatiin se serialisoitua, niin piti implementoida tuo serializable interface, mutta siihen mennään, siitä kerrotaan myöhemmin. Oho. Eli nyt meidän Doge siis laajentaa tätä animal-luokkaa, eli periytyy täältä. Sitten me voitaisiin tästä tehdä abstrakti. Jos en ihan väärin muista, niin noin. Nyt meillä on abstrakti-luokka. Tää koodi varmaan edelleen kääntyy. Tosin en nyt tiedä, oliko täällä edes. Niin, aivan. Eihän se tietenkin käänny. Eli nyt valitetaan, että me yritetään nyt tallentaa tuohon jäsenmuuttujaa age. Ja tämä NetBeans alleviivaa, se ilmoittaa, että ei, se ikä on privaatti tuolla animaalissa. Ja mehän halutaan nyt, että se tuolla lapsiluokissa, Dogessa näkyy. Dogen pitää päästä siihen käsiksi, joten tämä on protecti tietysti arvoltaan samoin kuin tämä color. Näin, ja nyt täältä hävisi kaikki. Ja koodi kääntyy nyt meillä nyt oli siellä vaan niitä täällä näitä numerokikkailuja, pitää tätä vähän parsia paremmaksi tulevaisuudessa. Mutta tällä tavalla siis simppelimmillään me määritellään abstraktiluokka ja laajennetaan sitä, eli saadaan tämä koiruus periytymään tuolta animal-luokasta. Dumppaanpa tämän tuosta sitten linjoille, mutta tähän mennään siis enemmän tuossa ensi viikon asioissa.
tummu, niin ja se nyt sitten linjoille. Näin. Semmonen eipä mulla tässä muuta.